On se selkeästi alkanut syksyä koittaa, kun ulkona tulee kaatamalla jälleen kerran vettä. Ja nyt täytyisi vähän alkaa pikkuhiljaa futsimaan, että mitä kaikkea sitä saisi aikaan nyt sitten tulevan syksyn ja talven aikana. Projekteja täällä hallillahan riittää aika lailla yllin kyllin. No, KTM:tä koskee, Husse odottelee uutta vaihdepolinta lupoon. No, se on tollanen projekti. Yksi hyvä juttu, mitä mä oon saanut eteenpäin, on tää Suzuki S, eli tää nyt on saatu käynnistettyä, mutta paljon siinä on vielä hommaa, mutta hiljaa hyvä tulee, kyllä se lähtee sitä rakentumaan, ja tänne on tosiaan hallille nyt saatu tää mankeesi, mikä oli tän videon nyt se pääaihe, eli tota olisi tarkoitus tuunata jossain välissä. Tää on se kyseinen mopo, millä mun pikkuveli kävi tossa elokuussa Jäämerellä, eli hän ajoi niinku reilun viikkoa, oliko 9 päivää vai 10 päivää, niin 2500 kilsaa mankilla, ja siitä on tosiaan moottori lähtenyt nyt eteenpäin, se on myyty, mutta siihen täytyisi varmaan hyllystä heittää toi 125 kone paikalleen, koska tälläkään nyt ei sitä enää liikenteessä ajeta, vaikka sen kilpi onkin, niin sitä voisi tehdä semmoisen vähän niin kuin suljetun alueen miittinkin mopon tai tällaisen nyt talven aikana. Siinä on ihan hyvää palikkaa, eli tähän mankiin on laitettu nämä tämmöiset niin kuin tuning-vanteet, jotka on vähän leveämmät kuin vakiona, eli onko takana 4 tuumaa leveä, edessä 3,5, ja vakionahan ne taitaa olla, onko se 2,5 vai 3 tuumaa leveät ne vanteet alun perin, niin tässä on leveämmät. Sitten tässä on plus 10 takahaarukka, toi swingi totta kai, sitten siinä on vähän pidemmät takaiskarit. Mutta tätä mankeesia, niin tätä olisi tarkoitus tehdä nyt sitten jossain, kun mä mietin, että tehdäänkö tänne kakkoskanavalle ihan oma rakentelusarja tästä vai mihinkä se sitten törketään, mutta total distance näyttäisi olevan 2800, eli sen verran täällä on niin kuin ajettu käytännössä sillä moottorilla, mitä nyt ei sitten enää olekaan. Minimönkkäriä kyseltiin, sehän sattuu olemaan vielä tossa, siitä täytyisi jossain kohden kontenttia tehdä. Mä joudun sieltä varastamaan ton polttoainetankin, niin se on nyt sitten vähän palasina ympäri tätä hallia, mutta tää on semmonen tavalla ollut ikiliikku ja se on aina toiminut. Mä mietin, että jos sen turpon löisi kiinni, mutta voi olla, että turpo lähtee kromiin ja no, ei tosta sitten enempää. Hirveä kasahan täällä hallilla on vehkeitä, eli tänne on nyt tullut tämmönen uusi hylly, niin kuin huomaatte tosta. Ja tänne on tullut uutta pakkauspöytää, eli kaverin kanssa pyöritään tuommoista kuin bulju.fi, myydään käytössä mopojen varaosia netissä. Niin tähän olisi tarvitsen laajentaa sitä verkkokauppaa, koska nyt on paljon tavaraa tulossa lisää. Niin täytyisi toi hylly saada tosta tyhjättyä, laitettua sinnekin toiselle puolelle joku. Tuolla on tuommoinen pressu vaan testinä, ei ole kovin siisti, mutta toimii. Ja tästä pitäisi saada nämä kaikki vehkeet pois, ne on vähän tiellä ja tosta voisi tuon penkkipunnatuspaikan ottaa ja näin. Eli täältä, kun laitetaan valo päälle, niin löytyykin tää buljun varasto ja tänne mahtuu nyt jonkin verran vielä tavaraa, mutta ajateltiin vähän, että kun suuruuden hulluus iski, niin laajennettaisiin tähän puolelle, niin saataisiin siihen lisää tavaraa mahtumaan ja lähinnä noita pakkaustarvikkeita ja kaikkea, mutta kyllähän totta kai kun kelit huononee, niin se sillä tavallaan masentaa, mutta silti pitäisi joka päivä jaksaa tehdä töitä sen oma unelman eteen, että saa hommat toimimaan ja näin, eli tässä nyt olisi joku päivä siivoamistiedossa ja hyllyn purkamista tiedossa tai no tyhjentämistä käytännössä ja näin. Ja tämä oli tämmöinen, mitä tallilla tapahtuu nyt lokakuun alkuun setti. Palataan asiaan heti, kun selviää jotain lisää. Tämä nyt oli vaan itselleen tämmöinen muistutus tänne YouTuben arkistoihin, että miten sitä on tullut joskus hölötettyä. Voi myöhemmin katsoa sille, että aijaa, no eipä se suunnitelma ihan noin mennyt, mutta se on väli sellaista.